Hei, onko petankue tai suomalaisten petankki tuttu peli sinulle? Petankki on helppo ja mukaansa tempaava peli, mikä on erittäin helppo oppia, sopii ihan kenelle vaan. Et tarvitse muuta kuin kuulat, joissa on erilaisia kuvioita, sileitä, raidallisia ja tällaisen pienen maalipallon eli snadin. Petankki 2 joukkuetta pelaa vastakkain ja tarkoitus on heittää oma kuula lähemmäksi snadia kuin vastustajan kuula. Katsoppa seuraava video, jossa kerrotaan pelin säännöt lyhyesti. Videon jälkeen kerron, miten petankkia voi pelata Kouvolassa ja vieläpä ympäri vuoden. Siinä petankin säännöt lyhyesti. Niiden avulla pääset mukavasti alkuun. Ja tosiaankin, Kouvolassa toimii Suomen suurimmista petankiseuroista. Ja vaikka seuramme nimi on Kouvolan urheilupetankue, niin suurin osa pelaajistamme on harrastajatason pelaajia, joiden laji on mukavaa yhdessäoloa samanhenkisten ihmisten kanssa mukavan pelin parissa. Toki seurastamme löytyy myös ihan Suomen mestaruustason mittalistajakin. Meillä on myös yksi Suomen upeimmista petankkihalleista, jossa pelaaminen onnistuu ympäri vuoden. Toki kesäisin pelailemme hallin pihalla olevilla kentillä. Katsoppa lyhyt video hallistamme, sen jälkeen kerron lisää seurastamme ja miten pääset kokeilemaan petankkia kanssamme. No niin, siinä oli video hallistamme. Mukaan pääset joko tulemalla yksin, ota kaveri mukaan tai tule vaikka työporukalla. Kerromme lisää petankista ja kokeillaan myös pelaamista. Hallilta löytyy kaikki tarvittavat pelivälineet, kuulat, ringit, snadit. Seuraa ilmoittelumme netissä ja somessa. Tapaamisiin!